Olkaa hyvä. On paljon onnea. Sä olet mun isä. Mitkäs noi on? Aina. Mä oon hankkinut tällaiset onnen okulaarit. Ja katso nyt. Kevon Taneli olla yllätti. No, ehkä sun olisi paras mennä kotiin. Seppo. Haluut sä turpaas? Pikkupojasta asti. Ihanko tosissaan sä oot sitä mieltä, että mun pitäis mennä johonkin turvekylpyyn? No erottuupahan joukosta. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? Lihapullia ja muusia. Vai onko se liian littana sulle? Maltillisesti. Pitkältihän kysymys on tästä huoltolaskusta. Kyllä tällainen ulkomaalainen tunnelman kattoon se. No paljon sinä sitä on? 30 €. Onneksi olkoon. Kokenut veikkaa, joka ei kovin usein tommosiin potteihin törrää. No Seppo, ei tää nyt oli pelkkä suuria. No enkä. Anteeksi! No niin, Seppo. Todella viisas päätös, teidän ylhäisyys. Kiitosta vaan. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa tällaisia hirviöitä. No harvemmin tommosella kertoimella juokseva Risto Päivinen tekee. Mutta nyt teki. Oli se hyvä, että toit mut tänne, vaikka mä hangoittelinkin vastaan. Hei, otetaan lähdölle ja maaliin tulolle. Siis Seppo, ajattele. 5 €. 30 €. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava turvekylpy? Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että parempi lopettaa, kun on jälkiruokapalleroitakin. No meinaat sä, että mä en pysty toistamaan tätä temppua? Mä tarkoitin vaan, että ne voittorahat voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti, kun ne sinne tulikin. Lesbot ja homot, sun kannattaisi nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun onnes on kääntynyt. Niinpä. Ehkä se tosiaan nyt on lopultakin mun vuoro. Hei, otetaan sille. Onnelle! Miljoona ruusua kauniille. Ossille! Ja tässä sämpylä ja nopsan, joka ei koskaan laukkaile. Tadaa! Ne kukat ei ole oikeeta, mä löysin ne huoltamon kukkavaasista. Ja te olette aivan ihastuttavaa. Ja te olette hieman humalassa. Lievästi sanottuna, joo. Mutta minä en enää hetkeäkään pystynyt olemaan ilman teidän kasvojenne kaukana. Tuu nyt peremmälle oven edestä möykkäämästä. Joo. Niin ollaan. Tänne. Ai, jospa mä jatkankin tätä takahuoneen siivoamista. Tarkoita joka sanaa, mitä mä sanon. Aivan varmasti. Mä uskon sen. Ups. Mä menen tekemään sulle jotain syötävää. Teidän aamulla on niin paha kohmelu. Siinä on sulle toi heppa. Haluut sä turpaas? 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 Haluut sä